Huomenta. Moi. Jahas, tytöt on lähtenyt happihypylle. No sitäkin. Voi pikkusta. Sehän nukkuu niinku murmeli. Mikäs sirkus tää on? Nää jäi ihastele taikaa ja Martan Sergeitä ja meidän uutta autoa. Katos broidia. Minkäs pirssin se on oikein homman? No, sen pitäisi olla ihan luotettava ja turvallinen. Onko se toi? On. Tää auto taisi jäädä tähän. Oi jumalauta. Joo. Tilaat hinausauto ja palautat tän romun takas sille myyjälle. Niin, ja pyydät sitä huijaria palauttaa rahaa. Syynäsin kaikki paperit ja auton. Sun kannattaisi keskittyä noihin uudempiin malleihin, niin ei tulisi yllätyksiä. Vaikka kyllä näissä museovehkeissä on oma viehätyksensä. No et sä itekään kuule mikään uunituore oo. Ei meillä ole rahaa ostaa parempaa, me ei saada lainaa yhtään mistään. No huuda nyt pikkusen lujempaa, että koko Pihlajäkatu kuuluu. Köyhiä ollaan, köyhiä, niin. Hei, jos tilanne on oikeasti toi, niin kyllähän mutsi voi vähän jeesata. Mutta nyt lähtee. Oi. Pieni kolehti mammalta, niin kyllä se siitä. Vieläkin seisot siinä. Mene muualle jakelemaan niitä neuvoja siitä.